Hei, Eppu Normaali lopettelee just kiertoa, että kuinka moni on käynyt katsomaan Eppuja kiertoilla nyt? Taputtakaa. Muutama. Oliko hyvä keikka? Oli. Sä olet varmaan eri keikalla. Ei, siis mä olin kanssa, no joo, ihan kivaa. Vähän surkuhupaista, kun siellä vedetään ne kaikki samat biisit silleen, että on vuosi 85. Joo, ihan miten vaan Matti. Mä miettin, että siis sen uuden levynkin nimi on vielä 100 vuoden päästäkin. Ja todellakin oikeesti varmaan suunnittelee vielä 70 ne painaa ympäriinsä ja samat vanhat biisit ja näin ja uusia biisejä, mutta samat vanhat kunnan Eppu-klassikot. Ja mä miettin, että kyllä niitä pitäisi ehkä vähän updateata niitä vanhojakin kappaleita. Etenkin kun Eppu Normaali on suomalaisen miehen tunteiden tulkki ja kertoo vaikeuksista ja lumihanki, kirves ja perhe ja näin. Ja kuitenkin ikääntyvällä miehellä on erilaisia ongelmia. Niin vaikka näin. Mä itkin vähän kun kiihottua yritin. Mä tahdon jälleen erektion normaaliin. Kun yksin sänkyyn kömmin, vaimo ravisti purkkia. Se sanoi, Martti, nyt me tutustutaan Viagraan. Kuuletko suonen sykkivän keskellä kehon ikääntyneen? Voi miten pieni pilleri elvyttää Epun nääntyneen. Japanen merkille huuruissa pillerin siniseen. Tää on taas maasarvikuonojen